Sitten koulumaailmaan. Nykyään monet lukiot erikoistuvat ja painottavat opetuksessaan joitakin oppiaineita. Kaurialan lukio Hämeenlinnassa keskittyy luonnontieteisiin. Lukion matematiikan lehtori painottaa kuitenkin opinahjonsa yleissivistävää tehtävää. Hän muun muassa johdattaa oppilaansa katsomaan balettia matematiikan ja fysiikan lainalaisuuksien kautta. Ja tässä on siihen pyörimiseen liittyvää tietoa. Mitä muita asioita siihen pyörimismäärän säilymislakiin tarvitaan tästä tanssiasta? Kaurialan lukion toisluokkalaisten aivot raksuttavat fysiikan tunnilla. Kuinka nopeasti balettitanssia piruetissaan pyörii, entä minkä fysiikan lain mukaan tanssia pysyy pystyssä? Idea sukeltaa baletin maailmaan matematiikan ja fysiikan keinoin on koulun matematiikan lehtorin. Tämä innokas baletin ystävä tempautuu toisinaan katsomaan tanssia matematiikan opettajan silmin. Mun mielestä mielenkiintoisinta siinä on oikeastaan se, että vaikka näkee samankin esityksen useampaan kertaan, niin sieltä aina löytyy niitä uusia asioita. Että enpä ole totakaan vielä huomannut, koska voisi sanoa, että se on tosi nopeutettua geometriaa. Oppilaille kurssin kohokohta on pari viikon kuluttua toteutuva vierailu Kansallisbalettiin katsomaan ohjelmistoon palaavaa Raimonda-balettia ja tapaamaan sen tähteä Minna Tervamäkeä. Kun ei ole koskaan ennen mitään balettia nähnyt paikan päältä, niin on sittenkin se ihan kiva kokemus. Varmaan ainut kerta, mitä elämässä tulee ollut jossain baletissa. Kansallisoopperaan käy vuosittain tutustumassa tuhansia koululaisia, mutta yksikään ryhmä ei ole aiemmin löytänyt matemaattista näkökulmaa. Kaurialassa kokemuksesta irtoaa aineksia vielä muuhunkin opetukseen. Me tehdään äidinkielessä semmoinen aine, että se että se just meidän paletti tuohon Raimonda, että se on semmoinen satupaletti, niin me tehdään siitä sitten, että kerrotaan miten se satu elää siinä paletissa ja tällä. Että se tehdään sen jälkeen vähän omakohtaisen kokemuksen perusteella sitten. Niin. Salonen haluaa laajentaa käsitystä lukion yleissivistävästä tehtävästä ja osoittaa, että harpilla voi hahmottaa muutakin kuin tekniikkaa. Ja meillä kuitenkin niitä laskutehtäviä on tosi paljon luonnontieteistä, ettei se mitenkään jää siihen, mutta ehkä jotenkin toivoisi vaikka nyt ihan sinne päättökokienkin suuntaan, että siellä olisi jotain tämmöistä taidettakin joskus. Hämeenlinnalaislukion tavoitteena on jatkaa kokeilua ja kehittää sitä edelleen.